Ei taida päättyä ekaan mattoon kuitenkaan, ei päätty. Aleksandra Barton, Kirkkonomen judoseura. Nyt matolle yksi ottelemaan miehet 73 kiloa, Riku Merisaari, Aisio Ryhti ja Sikko Kaivasa, Hämeenlinnan judoseura. Matolle yksi valmistautuvat miehet 73 kiloa, Otto Favee, Tampereen judo ja Juho Nurminen, Jukara. Se oli kyllä jäätävä. Hämeenlinnan hyvää ruunia. Matolla yksi ottelun voitti Sikko Kaivasa, Hämeenlinnan judoseura. Nyt matolla yksi ottelemaan miehet 73 kiloa, Otto Faveen, Tampereen judo ja Juho Nurminen, Jukara. Matolla yksi valmistautuvat naiset 57 kiloa, Laura Jauhoinen, Meidokan ja Anni Ikälä, Kansa. Tuli nimi Jukka. Oli se kyllä ihan kylilleen mun mielestä meistä coachista. Kyllä mun Mutta se on vähän tullut yllätys sekin. Joo. Hirveästi yrittää. Ei mitään. Ettekö meni sanomaan? Voitti Favedin peliksi tässä hyvää rahaa, jos me meinatään. Joo. Tiimi hyvin Otto jaksaa, kun se epäili, että se ei 2 minuuttia jaksa matsata ja se joutuu matsaa vissiin täyden ajan siinä edessä. Oi. Se on siinä ja tässä, että vähän riippuu, että millä viikolla mitkäkin säännöt on voimassa, että silloin se yksi tuomarin raportti Puolasta vai mistä ilmoitti, että Superipponi ei ole voimassa. Tossa oli Superipponi menossa.